Keskustelu äkillisistä vaivoista. Hyvää päivää. Mikä hätänä tänään? Hyvää päivää, olen ollut huonovointinen aamusta asti. Istukaa ensin, kiitos. Kiitos. Mitä tarkalleen tunsitte? Minua alkoi äkisti huimata. Onko tämä tapahtunut ennen? Ei, näin voimakasta ei koskaan. Milloin se alkoi? Aamulla heti herättyäni. Ihan heti vai vähän myöhemmin? Ihan heti. Onko huimaus voimakas? Kyllä, varsinkin kävellessä. Täytyykö teidän tukeutua? Kyllä, joskus. Onko myös päänsärkyä? Kyllä, lievää. Sattuuko enemmän edessä vai takana? Enemmän edessä. Oletteko mitanneet kuumeen? En vielä. Tuntuuko lämpimältä vai kylmältä? Enemmän kylmältä. Oletteko väsynyt? Kyllä, hyvin väsynyt. Saitteko yöllä hyvän unen? En, nukuin huonosti. Onko ollut pahoinvointia? Kyllä, vähän. Oksensitteko? En. Oletteko syöneet tänään? Vain pienen aamiaisen. Mitä tarkalleen söitte? Vain palan leipää. Joitteko riittävästi? Luultavasti liian vähän. Juokaa tänään enemmän vettä. Teen niin. Onko ollut stressiä viime aikoina? Kyllä, töissä. Paljon vai poikkeuksellisen paljon? Enemmän kuin yleensä. Oletteko kokeneet tällaisia vaivoja ennen? En, tämä on uutta. Sattuuko rintaan? Ei satu. Onko hengitysvaikeuksia? Ei, hengitä normaalisti. Onko syke normaalin tuntuinen? Se tuntuu vähän nopealta. Tunnetko sydämen tykytystä? Kyllä, hieman. Pelottaako oireet? Kyllä, vähän. Se on ymmärrettävää. Onko tämä vakavaa? Tutkitaan se pian tarkasti. Hyvä. Mittaamme nyt verenpaineen. Selvä. Sitten mittaamme myös lämmön. Sopii. Teemme sitten lyhyen tutkimuksen. Pitääkö minun jäädä tänne? Päätämme sen tutkimuksen jälkeen. Hyvä, kiitos. Yrittäkää pysyä rauhallisena. Kyllä, yritän. Pidämme teistä nyt huolta. Kiitos, se rauhoittaa. Keskustelu oireista ja kestosta. Mitä oireita teillä on? Kurkkuni on kipeä ollut jo muutaman päivän. Onko kurkkukipu jatkuva vai tuleeko ja meneekö se? Se on melkein koko ajan. Onko teillä kuumetta? Kyllä, lievää kuumetta eilisestä asti. Oletteko mitanneet lämpötilan? Se oli hiukan yli 38 astetta. Milloin tunsitte olonne sairaaksi? Noin 3 päivää sitten. Alkoivatko oireet äkkiä? Ei, ne tulivat hitaasti. Ovatko oireet pysyneet samoina? Ei, ne ovat hiljalleen pahentuneet. Onko teillä myös päänsärkyä? Kyllä, varsinkin iltaisin. Onko päänsärky kova? Ei, melko lievä. Sattuuko kurkku nieltäessä? Kyllä, erityisesti syödessä. Entä juodessa? Kyllä, kuumat juomat sattuvat enemmän. Onko yskää? On, mutta vain kuivaa. Tuleeko limaa mukana? Ei lainkaan. Onko yskä pahempi päivällä vai yöllä? Yöllä se on pahempi. Vaikeutuuko uni sen takia? Kyllä, herään usein. Onko nuhaa tai tukkoinen nenä? Kyllä, nenäni on usein tukossa. Voitteko vielä hengittää nenän kautta? Vain joskus. Tunnetteko väsymystä tai heikkoutta? Kyllä, olen hyvin väsynyt. Myös päivisin? Kyllä, koko päivän. Pystyttekö tekemään työtä normaalisti? En, se on nyt vaikeata. Jouduitteko jo jäämään kotiin? Kyllä, eilen lähdin aikaisin. Onko teillä ollut nämä oireet ennen? Kyllä, mutta ei näin pitkään.
Olivatko ne silloin yhtä voimakkaat? Eivät, silloin ne menivät nopeammin ohi. Oletteko ottaneet lääkkeitä? Vain teetä ja kiputabletteja. Mitä tabletteja otitte? Ibuprofeiinia. Auttoivatko tabletit? Vähän, mutta eivät kauan. Käytittekö kurkkutabletteja? Kyllä, muutamia. Auttoivatko ne? Vain hetken. Onko teillä ollut stressiä viime aikoina? Kyllä, töissä on ollut paljon. Enemmän kuin yleensä. Kyllä, selvästi enemmän. Oletteko nukkuneet tarpeeksi? En, aika huonosti. Kuinka monta tuntia suunnilleen? Ehkä 5 tai 6. Onko muita oireita? Joskus palelen. Vaikka olisi lämmintä. Kyllä, silloinkin. Onko kehossa kipuja? Kyllä, hieman jäsenissä. Kiitos, tästä on paljon apua. Pitääkö olla huolissaan? Tutkimme asiaa nyt tarkemmin. Hyvä. Tutkin kohta kurkkunne. Selvä. Sen jälkeen mittaamme vielä kuumeen. Sopii? Päätämme sitten, mitä tehdään. Kiitos. Yrittäkää pysyä rauhallisena. Kyllä, kiitos. Keskustelu diagnoosista. Olen katsonut tuloksesi. Ok, mitä löysit? Se näyttää flunssalta. Eli ei mitään vakavaa. Ei vakavaa. Se rauhoittaa minua. Oireesi sopivat hyvin flunssaan. Yskän ja kuumeen takia? Kyllä, juuri siksi. Entä kurkkukipu? Kyllä, sekin kuuluu flunssaan. Pitääkö minun huolehtia? Ei, tällä hetkellä ei. Onko se tarttuvaa? Kyllä, vähän. Voinko tartuttaa muita? Kyllä, varsinkin alussa. Pitäisikö minun pysyä kotona? Kyllä, pari päivää on paras. Kuinka kauan se kestää? Yleensä 5-7 päivää. Entä yskä? Se voi kestää vähän pidempään. Voiko se pahentua? Yleensä ei. Mitä jos kuume nousee? Silloin ota yhteyttä. Mistä lämpötilasta alkaen? Kun lämpö on 39 astetta. Onko tämä virusinfektio? Kyllä, se on virus. Tarvitsenko antibiootteja? Ei, niistä ei ole apua. Hyvä tietää. Lepo on nyt hyvin tärkeää. Pitäisikö minun nukkua paljon? Kyllä, niin paljon kuin mahdollista. Saanko mennä töihin? Mieluummin en tällä viikolla. Pitääkö ilmoittautua sairaaksi? Kyllä, se on järkevää. Entä urheilu? Vasta kun olet kunnossa. Ei siis lenkkeilyä? Ei vielä. Onko jotain, mitä pitäisi välttää? Kyllä, stressi ja kylmä ilma. Voinko mennä ulos? Kyllä, mutta vain lyhyesti ja lämpimästi pukeutuneena. Voinko syödä normaalisti? Kyllä, kevyt ruoka on hyvä. Esimerkiksi keittoa. Kyllä. Keitto on oikein hyvä. Paljon juomista myös? Kyllä, vettä ja teetä. Hunajan kanssa. Ja hunaja helpottaa kurkkua. Pitäisikö ottaa lääkkeitä? Tarvittaessa särkylääkettä. Esimerkiksi ibuprofeiinia. Kyllä, se käy, Pitääkö tulla uudestaan? vain jos ei parane. Mistä tiedän sen? Jos kivut pahenevat. Tai jos kuume jatkuu? Juuri niin. Entä jos hengitys vaikeutuu? Tule silloin heti. Hyvä, muistan sen. Onko vielä kysymyksiä? Ei, kaikki on nyt selvää. Sitten toivotan sinulle hyvää paranemista. Kiitos paljon. Lepää hyvin. Teen niin. Näkemiin. Näkemiin. Keskustelu hoidosta ja lääkkeistä. Diagnoosi on lievä tulehdus. Pitääkö minun olla huolissaan? Ei,
Se on helposti hoidettavissa. Hyvä kuulla. Sinun ei tarvitse olla kovin huolissasi. Mitä minun pitäisi tehdä nyt? Sinun kannattaa levätä muutama päivä. Siis paljon lepoa? Kyllä. Lepo on hyvin tärkeää. Saanko mennä töihin? Parempi olla kotona. Kuinka kauan suunnilleen? Vähintään 3-5 päivää. Tarvitsenko lääkkeitä? Kyllä, määrään sinulle lääkkeen. Onko se särkylääke? Kyllä, se auttaa kipuun ja tulehdukseen. Pitääkö ottaa säännöllisesti? Kyllä, ota säännöllisesti. Kuinka usein otan sitä? 2 päivässä ruoan jälkeen. Aamulla ja illalla. Aivan. Pitääkö ottaa aina samaan aikaan? Kyllä, se on paras. Onko sivuvaikutuksia? Joskus pientä väsymystä. Jotain muuta? Toisinaan lievä mahavaiva. Pitäisikö tehdä jotain? Ota lääke ruoan jälkeen. Saanko ajaa autoa? Parempi ei heti lääkkeen jälkeen. Kuinka kauan otan lääkettä? 5 päivää riittää yleensä. Saanko lopettaa aiemmin, jos olo paranee? Ei, käytä loppuun asti. Entä jos ei helpotu? Tule sitten takaisin. Pitäisikö juoda paljon? Kyllä. Vesi tai tee on hyvä. Mitä juomia pitää välttää? Ei alkoholia, kiitos. Saanko harrastaa liikuntaa? Ei vielä lepää ensin. Entä kevyt liikunta? Ei, vasta kun olet kivuton. Milloin voin taas tehdä töitä normaalisti? Kun kipu on pois. Siis ei liian aikaisin? Aivan. Tarvitsenko reseptin? Kyllä, annan sen sinulle mukaan. Saanhan lääkkeen kaikista apteekeista. Kyllä, se käy missä vain. Pitääkö huomioida jotain muuta? Lepää ja kuuntele kehoasi. Kiitos selityksestä. Ole hyvä. Nyt tiedän kaiken. Parane pian. Tutkimus on nyt valmis. Täytyykö tulla uudestaan? Kyllä, 2 viikon päästä. Onko se hyvin tärkeää? Kyllä, seuraamme tilannetta. Mitä silloin tehdään? Keskustelemme oireistasi. Tuleeko uusi tutkimus? Vain jos tarpeen. Mihin aikaan tulen? Paras on aamulla. Käykö iltapäivä? Se sopii myös. Mikä päivä teille käy? Ensi tiistai tai torstai. Torstai sopii paremmin. Hyvä, torstaina kello 10. Pitääkö tuoda jotain? Kyllä, ota mukaan Kela-kortti. Pitääkö huomioida jotain ennen sitä? Kyllä, tule tyhjällä vatsalla. Milloin en saa enää syödä? 6 tuntia ennen aikaa. Saanko juoda vettä silti? Vesi on sallittua. Jatkanko lääkkeitä? Kyllä, ota ne sovitusti. Entä jos olo pahenee? Tule aiemmin tai soita. Onko se mahdollista milloin vain? Kyllä, vastaanottoaikoina. Kuinka kauan seuraava aika kestää? Noin 15 minuuttia. Hyvä, se onnistuu. Onko sinulla vielä kysymyksiä? Ei tällä hetkellä. Nähdään ensi viikolla. Kiitos, nähdään. Ole hyvä, parane pian. Keskustelu sairauslomasta. Puhumme nyt sairauslomastasi. Kyllä, se on minulle tärkeä. Et vielä tunne itseäsi työkykyiseksi vai? En, olen vielä hyvin heikko. Voitko keskittyä? En, se on vaikeata. Onko sinulla vielä kipuja? Kyllä, varsinkin aamulla. Silloin työ ei nyt sovi. Olen samaa mieltä. Voin kirjoittaa sinulle sairausloman. Kuinka pitkäksi ajaksi? Ensin 3 päiväksi. Riittääkö se? Yleensä kyllä. Entä jos sen parane silloin? Sitten jatkamme sairauslomaa.
Pitääkö minun tulla takaisin? Kyllä, ole hyvä. Milloin sairausloma alkaa? Se alkaa tänään. Myös tälle päivälle. Kyllä, myös tälle päivälle. Pitääkö ilmoittaa työnantajalle heti? Kyllä, mieluiten tänään. Puhelimella vai sähköpostilla? Molemmat käyvät. Täytyykö kertoa, mikä vaivaa? Ei tarvitse. Siis vain, että olen sairas. Juuri niin. Saanko todistuksen? Saat työkyvyttömyystodistuksen. Saanko sen paperina? Kyllä, ja myös diginä. Mitä mä teen lapulla? Toisen osan anna työnantajalle. Entä toinen osa? Se jää sinulle. Voiko kaikki hoitua sähköisesti? Kyllä, monet työnantajat saavat sen diginä. Pitääkö silti toimittaa jotain? Kysy mieluiten omasta firmastasi. Milloin sairausloma on pakollinen? Viimeistään 3. päivänä. Jotkut firmat haluavat sen aiemmin, eikö? Kyllä, joskus jo 1. päivänä. Hyvä, että tulin tänään. Kyllä, se oli oikein. Saanko silti palkkaa? Yleensä saat täyden palkan. Kuinka kauan? Enintään 6 viikkoa. Entä sen jälkeen? Sen jälkeen Kela maksaa. Täytyykö minun hakea tukea? Ei, se tapahtuu automaattisesti. Saanko liikkua ulkona sairauslomalla? Kyllä, jos se auttaa terveyttäsi. Entä kävelylenki? Kyllä, se on sallittua. Saanko käydä kaupassa? Saat, se on ok. Mitä mä en saa tehdä? Ei mitään, mikä hidastaa paranemista. Esimerkiksi urheilla Juuri niin, tai tehdä etätöitä. sekään ei ole sallittua. Hyvä tietää. Lepää oikeasti. Teen niin. Työnantaja ei saa soittaa meille. Miksi ei? Tietosuojan vuoksi. Hyvä juttu. Diagnoosisi pysyy yksityisenä. Se rauhoittaa minua. Onko vielä kysymyksiä lomasta? Ei, kaikki on selvää. Sitten kirjoitan todistuksen. Kiitos paljon. Pikaista paranemista. Kiitos. Ota yhteyttä, jos vointisi huononee. Teen niin. Hyvää toipumista sinulle. Kiitos, näkemiin. Näkemiin.